No niin. Sit kaikki huutaa, jee! Money, money. Editoi sen musiikin. Money, money. Se saa vaan. Kas tehdä sitto? Tuliko vaakaan pystyyn tai vino mitään? Moikka! Moikka! Villatakki päällä. Pitikö sinne olla kolme samaa? Tuliko kolme samaa? Joo, 2 tonnia. 2 tonnia. Ei tuu. Mitä mulla on sulta tietää? Tupä sä sait. Ei voittoa. Ei yhtään mitään. Ei näyttä tullut. Joo, ei.